Moi! Tervetuloa tänne Pinesker Marketingin studiolle Lauttasaareen. Täällähän me suunnitellaan ja tuotetaan viikoittain paljon erilaista sisältöä. Telkkarimainoksia, animaatioita, striimauksia, you name it. Tän lisäksi me tehdään äänimainontaa eniten Suomessa. Ja koska me ollaan studiolla, niin täällähän meillä on tietysti tämä meidän green screeni. No niin, ja moikka moi! Mulla on sellaisia iloisia uutisia sulle nyt kerrottavaa, että me myöskin vuokrataan tätä meidän studiota ulos. Eli ihan mitä studiotarpeita sulla vaan onkin, niin ota yhteyttä. Numero on tossa. Fresh Coffee. Tuu siis tutustumaan, meillä on aina pannu kuumana.